Moikka! Tervetuloa lisää näkyvyyttä netissä verkkokurssille. Ihan mahtavaa, että olet lähtenyt mukaan tähän matkaan ja hakemaan sitä, että sinä, sun yritystoimintas saa lisää näkyvyyttä netissä. Oot tosi tervetullut. Mä oon Laineen Tytti ja digiyhteisön perustaja yhdessäonnistujat.fi ja myöskin yrittäjän valmentaja. Ja mun elämän suurin tavoite ja tarkoitus on auttaa just sua, yrittäjää, saamaan elämästä enemmän iloa ja rahaa. Ja oon tosi iloinen, että oot matkassa mukana. Oot saanut linkin nyt tähän lisää näkyvyyttä netissä työkirjaan. Käy ihmeessä lataamassa se ja mielellään tulosta se, koska tää on tosiaankin työkirjaksi sulle tarkoitettu ja ihan avuksi siihen, että sä pysähdyt näiden oman yritystoiminnan asioiden äärelle tämän työkirjan avulla. Tarkoitus ei suinkaan ole jättää sua yksin, älä ole huolissas. Ota tää talteen ja sen jälkeen tai vaikka sitä ennenkin klikkaa itse sinne Facebook-ryhmään Yrittäjästä yhdessä onnistujaksi, missä sä saat keskustelukavereita, näkökulmia, vinkkejä, apua, tukea tämän aiheen edistämiseen sun omassa yrityksessäsi ja edelleenkin ihan täysin maksutta. Käydään tässä videossa vähän läpi, mitä tämä työkirja ja kurssi sisältää. Saat ehkä vielä selkeämmän käsityksen siitä, mitä tuleman pitää, ja toivon mukaan saat tästä myöskin sitten vähän sitä tsemppiä ja virtaa siihen, että otat tähän asiaan nyt aikaa. Tämä on mahdollisuus sulla edistää sun omaa bisnestä, ja tietystikään se ei vauhditu, ellei sä käytä siihen nyt myös jonkun verran omaa aikaa ja energiaa. Eli todellakin suosittelen, että hyödynnä nyt tämä mahdollisuus itsellesi ja omaa bisnestäsi varten. Tämä kokonaisuus, mitä tässä lisää näkyvyyttä netissä verkkokurssissa käsitellään, niin sisältää 4 eri osa-aluetta. Eli katsotaan enemmän vähän verkkosivuja, mikä rooli, merkitys niillä on, käsitellään vähän siihen liittyviä kysymyksiä. Sen lisäksi kurkkastaan ja katsotaan ja perehdytään hakukoneoptimointiin. On aihe, mikä montaa yrittäjää kiinnostaa, miten siellä usein Suomessa eniten käytetyn Google-hakukoneen tuloksissa näyttäytyisi entistä paremmin ja nopeammin ja mielellään siellä ensimmäisten joukossa niille omille asiakkaille, jonka silmissä haluaisi näkyä, eikö niin? Me katsotaan myös sosiaalisen median kokonaisuutta, minkälaisia kaikkia työkaluja sieltä oikeastaan löytyy, ketä niitä tällä hetkellä käyttää eniten ja mitä ne vois tuoda sun yritystoiminnalle. Ja myöskin Googlen työkaluja. Eli ihan maksuttomiakin Googlen työkaluja, joita sä voit hyödyntää suoraan ja saada sitä kautta lisää näkyvyyttä omalle bisneksellesi. Toki kriittisen tärkeää kaikessa verkkonäkyvyydessä on se, että sulla on selkeä käsitys ei pelkästään siitä, mitä sä oot tarjoamassa ja mikä se sun yritystoimintas on, mutta myöskin erityisesti se, kenelle se on tarkoitettu. Keiden silmissä just sä ja sun business haluaa näkyä. Kuka on se sun tärkein kohderyhmäs, se asiakas, joka olisi sulle ihanneasiakas? Se kysymys on ihan kriittisen tärkeä ja mä en sitä voi korostaa liiemmälti ja usein se onkin tosi isona aiheena keskusteluissa yhdessäonnistujat.fi digiyhteisön jäsenten kanssa ja myöskin mun henkilökohtaisissa yrittäjävalmennuksissa. Ja sitä kyllä käsitellään ja määritellään ja mietitään ja pyöritellään paljon, koska ilman niitä asiakkaita ei se yritystoimintakaan tietystikään ole edes olemassa saatikka kukoista. Ja siitä kysymyksestä tietysti koko tämä nettinäkyvyyskin lähtee, kuka se on, kenelle haluat näkyä siellä netissä ja minkälaisista aiheista, näkemyksistä, näkökulmista, vinkkeistä just se sun ihanneasiakas olisi erityisen kiinnostunut. Eli minkälaisista asioista, ilmiöistä, näkökulmista sun olisi tärkeä sitten myöskin siellä netissä olla tarjoamassa jotakin vinkkejä, apua, kirjoitusta, videoa, mitä tahansa se sitten se sun sisältös voikaan olla, niin tämä on hirvittävän tärkeä juttu. Sisällön suunnittelu on ihan sinänsä oma taiteen lajinsakin ja siihen tässä kurssissa ei nyt sen tarkemmin
sinänsä mennä ohjatusti, mutta mikään ei tietystikään estä, että hyödynnät tätä kurssiaikaa ja myöskin tätä Facebook-ryhmää siihen, että työstät myös sitä kysymystä itse. Verkkosivut on tietystikin ihan olennainen osa useille yrityksille ja yrittäjille, että sellaiset löytyy. Ja tietysti hyvähän olisi, että se sun verkkosivu tietystikin palvelisi sitä sun asiakasta, sitä sun ihanneasiakastas parhaalla mahdollisella tavalla. Tässä kurssimateriaalissa käsitellään jonkun verran verkkosivuja ja sitä, että minkälaisia kaikkia pointteja voi olla hyödyllistä sun miettiä, vaikka sulla sellaiset olisi, niin ottaa huomioon ja pohtia ja katsoa, että onko sulla tämmöisiä siellä sun sivuillas ja onko ne sellaisia, että sä haluaisit niitä entistä paremmin jatkossa sinne saada. Koska tämä on mahdollisuus kehittyä ja oppia. Tämä kurssi toivottavasti auttaa sua oivaltamaan uusia asioita ja myöskin kysymään paljon kysymyksiä ja saamaan niihin vastauksia. Ja tosiaankin se Facebook-ryhmä yrittäjästä yhdessä onnistujaksi on ihan sulle nyt tueksi tarkoitettu. Eli esitä ihmeessä, esittäydy siellä ylipäänsä itse, kerro jotain sun yrityksestäsi ja kysy aktiivisesti apuja, näkökulmia niihin asioihin, mitkä sua mietityttää. Verkkosivuista se on hyödyllistä sellaiset olla ja mitä siellä kannattaisi olla ja minkälaisia pointteja siinä kannattaisi huomioida, niin käy vähän läpi tämän materiaalinkin avulla ja tosiaan jutteluilla, keskusteluilla siellä ryhmässä sitten myöskin. Toinen kokonaisuus on tämä hakukoneoptimointi ja sehän on erittäin mielenkiintoinen ja montaa tosi paljon kiinnostava asia. Olin tässä taannoin jutuissa yhden Googlen henkilökuntaan kuuluvan ihmisen kanssa ja sieltä tuli kyllä tosi mielenkiintoisia pointteja myös siihen, että miten se Google hakee niitä asioita sieltä erilaisista sivuista ja miten myöskin tätä hakukoneoptimointia voisi sitten tehdä entistä tehokkaammin. Tässä meidän oppaassa on useampia keinoja, miten sä voit hyödyntää sitä kaikkea, mitä teet, niin että myöskin hakukoneet siitä enemmän tykkäisi. Ja tosiaan hakukoneoptimointihan tarkoittaa just sitä, että toivetta siitä, että sun verkkosivu sijoittuisi siellä hakukoneen tuloksissa mahdollisimman korkealle ja oikeastaan semmoisia tiettyjä toimia, mitä sä voit ainakin tehdä itse tukeaksesi sitä, että hakukoneet sut helpommin löytää. Hakukoneoptimointiin liittyen niin voit totta kai yhtä lailla kysellä kysymyksiä siellä verkkosivuilla ja oot tosi tervetullut siellä ryhmässä sitten tosiaankin kysymään, mitä sulle mieleen niistä tulee ja hakemaan näkökulmia apua. Työkirja sisältää myöskin osion Googlen työkaluista. Siellä käydään 3 Googlen työkalua läpi, mitkä voi olla sulle tosi hyödyllisiä ja auttaa heti sun asiakastas, jos näiden kanssa pistät vähän toimeksi. Ja sitten tosiaan sosiaalinen media, sehän on mielenkiintoinen ja koko ajan muuntuva ja kasvava osa-alue, niin kuin nyt tavallaan nämä kaikki muutkin. Tämähän aihe varsinkin on sellainen, että tässä ei ehkä tule kukaan koskaan valmiiksi, joten oppimista riittää aina meillä kaikilla, vaikka olisi enemmän tai vähemmän perehtynyt näihin kysymyksiin, niin tämä kokonaisuus on niin muuntuva ja niin liikkeessä tällä hetkellä ja varmastikin myös jatkossa, että muutoksia tulee. Ja tässä on koottu tämän hetken sosiaalisen median semmoisia palveluja, kanavia, jotka voi olla ihan hyviä. Sun ainakin olla tietoinen ja miettiä, että onko ne semmoisia paikkoja, missä sun ihanneasiakkaat mahdollisesti myöskin on ja voisiko ne olla semmoisia, mistä voisit saada myöskin sitten sitä lisää näkyvyyttä netissä. Tämmöisellä kokonaisuudella mennään. Tosiaan toivon, että ehkä ensimmäiseksi, ellet vielä ole ladannut ja mielellään tulostanutkin tätä työkirjaa, niin tee se ja klikkaa itse sinne Yrittäjästä yhdessä onnistujaksi Facebook-ryhmään. Esittäydy ja tuu heittämään näkökulmia ja ajatuksia ilmoille. Mahtavaa, että olet mukana. Valmistaudu onnistumaan. Moi!